Hei, terve! Mun nimi on Veeti ja mulla on uhkapeliongelma. Jos sä taistelet samojen asioiden kanssa, niin muista, että älä ikinä kuvittele, että sä pystyisit pelaamaan, koska se ei ikinä tuo auttaa. Mun tarina menee niin, että mä oon koittanut monta vuotta olla pelaamatta ja aina mä päädyn ennemmin tai myöhemmin takas pelaamaan ja se tuhoaa mun elämän. Se tuhoaa mun elämän. Ja se tekee mut tosi yksinäiseksi. Mä en uskalla kertoa ihmisille mitä mulle kuuluu, kun se häpeä on niin valtava. Ja mä en tiedä mikä siihen auttaa. Puhuminen. Puhuminen auttaa.